Mä olen Teemu Lindqvist, toimin geologin tehtävissä rakennusgeologian ryhmässä. Työtehtävät kohdentuu pääasiassa oikeastaan yhdyskuntarakentamisen ja rakennusgeologian kallioperägeologisiin tehtäviin ja siihen liittyvään tutkimukseen. Mun mielestä mun työssä on parasta oikeastaan se, että pääsee vaikuttamaan aika laajastikin eri asioihin ja ottamaan kantaa ja osallistumaan yhdyskuntarakentamisen suunnitteluun ja tavallaan kaikkeen, mitä siihen liittyy. Ja toisaalta pääsee tuomaan sitä geologista sanomaa sinne mukaan, että kuinka paljon paremmin me voidaan rakentaa ja kustannustehokkaammin voidaan rakentaa, kun me ymmärretään vähän, että mihin me rakennetaan. Halusin päästä GTK:lle töihin, koska täällä on tämmöinen tutkimuksellinen ote ja pureudutaan haasteisiin vähän syvemmälti ja haetaan tavallaan myöskin sitä tieteellistä perustelua. Että tosiaan niin aika usein just se tutkimuksellisuus tulee esille ja se on selkeästi niin semmoinen punainen lanka GTK:n töissä.